Riemuvuosien kirja, luku 23. Ja hän asetti 2 Jaakobin sormea silmilleen, ja hän siunasi jumalien Jumalaa. Ja hän peitti kasvonsa ja ojensi jalkansa ja nukahti ikuisuuden uneen. Ja hänet korjattiin isiensä luokse. Ja tietämättömänä tästä kaikesta Jaakob lepäsi hänen rinnallaan, eikä tiennyt, että Abraham, hänen isänsä isä, oli kuollut. Ja Jaakob heräsi unestaan. Ja katso, Abraham oli kylmä kuin jää. Ja hän sanoi, isä, isä. Mutta kukaan ei puhunut, ja hän tiesi, että hän oli kuollut. Ja hän nousi hänen rinnaltaan ja juoksi ja kertoi Rebekalle hänen äidilleen. Ja Rebekka meni Iisakin luokse yöllä ja kertoi hänelle, ja he menivät yhdessä, ja Jaakob heidän kanssaan. Ja lamppu oli hänen kädessään, ja kun he olivat menneet, he löysivät Abrahamin makaamasta kuolleena, ja Iisak laskeutui isänsä kasvoille ja itki, ja suuteli häntä, ja äänet kuuluivat Abrahamin talossa. Ja hänen poikansa Ismail nousi ja meni isänsä Abrahamin luokse, ja itki isänsä Abrahamia, ja koko Abrahamin talo, ja he itkivät suurella surulla. Ja hänen poikansa Iisak ja Ismail hautasivat hänet kaksoisluolaan, vaimonsa Saaran lähelle. Ja he itkivät häntä 40 päivää. Ja kaikki hänen talonsa miehet, ja Iisak ja Ismail, ja kaikki heidän poikansa, ja kaikki Keturan pojat siellä, missä olivat. Ja Abrahamin suremisen päivät päättyivät. Ja hän eli 3 riemuvuotta ja 4 vuosien viikkoa, 175 vuotta. Ja täytti elämänsä päivät vanhana ja päivistä tarpeeksi saaneena. Sillä isien elinpäivät olivat 19 riemuvuotta, ja veden paisumuksen jälkeen he alkoivat elää vähemmän kuin 19 riemuvuotta ja vähentyä riemuvuosissa ja vanhentua nopeammin, ja heidän päivänsä täyttyivät monenlaisten ahdistusten tähden, ja heidän tiensä pahuuksien tähden, poikkeuksena Abraham, sillä Abraham oli täydellinen kaikissa teoissaan Herran kanssa ja hyvää tahtova vanhurskaudessa kaikkina elämänsä päivinä. Ja katso, hän ei täyttänyt 4 riemuvuotta elämässään, kun hän oli vanhentunut pahuuden tähden, ja hänen päivänsä tulivat täyteen. Ja kaikki sukupolvet, jotka nousevat tästä ajasta suuren tuomion päivään saakka, tulevat vanhenemaan nopeasti, ennen kuin he täyttävät 2 riemuvuotta. Ja heidän viisautensa tulee hylkäämään heidät vanhan iän tähden, ja kaikki heidän tietonsa katoaa. Noina päivinä, jos ihminen elää 1,5 riemuvuotta, hänestä sanotaan, hän on elänyt pitkään. Ja suurin osa hänen päivistään on tuskaa ja murhetta ja ahdistusta, eikä ole rauhaa, sillä onnettomuus seuraa onnettomuutta ja haava haavaa ja ahdistus ahdistusta ja pahat uutiset pahoja uutisia ja sairaus sairautta ja kaikki pahat tuomiot, niin kuin nämä yksi toisensa kanssa, sairaus ja sortuminen
ja lumi ja halla ja jää. Ja kuume ja kylmyys ja tylsyys ja nälänhätä ja kuolema ja miekka ja vankeus ja kaikenlaiset onnettomuudet ja tuskat. Ja kaikki nämä tulevat pahan sukupolven päälle, joka tekee rikkomuksia maan päällä. Heidän työnsä ovat epäpuhtaus ja haureus ja saastaisuus ja inhotukset. Silloin he sanovat, isiemme päivät olivat monet, jopa 1000 vuotta. Ja olivat hyvät, mutta katso meidän elinpäivämme, jos ihminen on elänyt paljon, ovat 3 kertaa 20 ja 10. Ja jos hän on vahva, 4 kertaa 20 vuotta. Ja nuo ovat pahoja päiviä, eikä ole rauhaa tämän pahan sukupolven päivinä. Ja tuon sukupolven pojat tuomitsevat isänsä ja vanhempansa synnistä ja epäoikeuden mukaisuudesta ja heidän suunsa sanoista suuresta pahuudesta, joihin he syyllistyvät. Ja liittyen liiton hylkäämiseen, jonka Herra teki heidän ja hänen välilleen, että heidän tulisi pitää se ja tehdä kaikki hänen käskynsä ja hänen määräyksensä ja kaikki hänen lakinsa, poistumatta oikealle puolelle tai vasemmalle. Sillä kaikki ovat tehneet pahaa ja jokainen suu puhuu pahuutta ja kaikki heidän tekonsa ovat epäpuhtaus ja inhotus. Ja kaikki heidän tiensä ovat saastaisuutta ja epäpuhtautta ja tuhoa. Katsomaa tullaan tuhoamaan heidän tekojensa tähden. Eikä jää siementä viinipuulle, eikä öljyä, sillä heidän tekonsa ovat kaikki uskottomia ja he menevät yhdessä. Pedot ja karja ja linnut ja kaikki merenkalat ihmisten lasten tähden. Ja he tulevat kamppailemaan toinen toisensa kanssa. Nuoret vanhojen kanssa ja vanhat nuorien kanssa. Köyhät rikkaiden kanssa ja alempiarvoiset ylimysten kanssa ja kerjäläinen ruhtinaan kanssa ja lain ja liiton tähden. Sillä he ovat unohtaneet käskyt ja liiton ja juhlat. Ja kuukaudet ja sapatit ja riemuvuodet ja kaikki tuomiot. Ja he tulevat käyttämään miekkoja ja sotaa käännyttääkseen heidät takaisin tielle, mutta he eivät palaa ennen kuin paljon verta on vuodatettu maan päälle. Yksi toisensa kautta. Ja nuo, jotka ovat paenneet, eivät tule palaamaan pahuudestaan vanhurskauden tielle, vaan he korottavat itsensä petokseen ja hyvinvointiin, että he voivat jokaisen ottaa kaiken sen, mikä on heidän lähimmäisetensä. Ja he nimeävät suuren nimen, mutta eivät totuudessa eivätkä vanhurskaudessa. He saastuttavat pyhistä pyhimmän epäpuhtaudellaan ja saastaisuutensa turmeluksella. Ja suuri rangaistus tulee tämän sukupolven teoista Herralta. Ja hän antaa heidät miekalle ja tuomiolle ja vankeuteen, ja ryöstettäväksi ja häväistäväksi. Ja hän herättää heitä vastaan pakanoiden synnintekijät, joilla ei ole armoa eikä sääliä, ja jotka eivät kunnioita ketään henkilöä, ei vanhaa, eikä nuorta, eikä ketään,
sillä he ovat pahempia kuin vahvempia tekemään pahaa kuin kaikki ihmisten lapset. He käyttävät väkivaltaa Israelia vastaan ja rikkomusta Jaakobia vastaan, ja paljon verta vuodatetaan maan päällä, eikä ole ketään korjaamassa, eikä ketään hautaamassa. Noina päivinä he huutavat ääneen ja kutsuvat ja rukoilevat, että he pelastuisivat syntisten pakanoiden käsistä, mutta kukaan ei pelastu, ja lasten päät ovat valkoiset, harmailla hiuksilla, ja 3 viikon ikäinen lapsi näyttää vanhalta kuin 100-vuotias mies. Ja heidän muotonsa tuhoutuu ahdistuksen ja sorron kautta, ja noina päivinä lapset alkavat opiskelemaan lakia ja etsimään käskyjä ja palaamaan vanhurskauden poluille. Ja päivät alkavat lisääntyä ja moninkertaistua noiden ihmislasten keskuudessa, kunnes heidän päivänsä lähenee 1000 vuotta. Ja suurempi on vuosien luku kuin ennen oli päivien luku. Eikä ole vanhaa miestä eikä ketään kyllästyneenä päiviinsä, sillä kaikki ovat kuin lapset ja nuorukaiset. Ja kaikki heidän päivänsä he täyttävät ja elävät rauhassa ja ilossa. Eikä ole saatanaa enää yhtään pahaa tuhoajaa. Sillä kaikki heidän päivänsä ovat siunauksen ja parantamisen päiviä. Ja siihen aikaan Herra parantaa hänen palvelijansa, ja he nousevat ylös ja näkevät suuren rauhan, ja ajavat pois vastustajansa, ja vanhurskaus näkee ja on kiitollinen ja iloitsee riemulla aina ja iankaikkisesti. Ja näkee kaikki heidän tuomionsa ja vihollistensa kaikki kiroukset. Ja heidän luunsa lepäävät maassa, ja heidän hengillään on suuri ilo. Ja he tulevat tuntemaan, että se on Herra, joka jakaa oikeutta ja osoittaa armon sadoille ja tuhansille ja kaikille, jotka rakastavat häntä. Ja sinä, Mooses, kirjoita muistiin nämä sanat, sillä niin ne ovat kirjoitettu ja ne on tallennettu taivaisiin tauluihin todistukseksi sukupolville ikuisiksi ajoiksi.